Morjesta, taas pusketaan teille krimisarkistoa ja hellarit on jäänyt liian vähälle huomiolle. Kommenttikentään on tullut paljon juttuja, että tehkää niistä helvetin enkeleistä tarinaa ja no, sitä saa mitä tilaa. Me ollaan tässä Pälkäneen tiellä, tuossa takana on 81. Kerhotila Hells Angels Nomads, se on sellainen viisasten kerho ja ruvetaan puskemaan teille helvetin enkeleistä tarinaa. Tää Pälkäneen tie menee tukkoon, ei tästä pääse autot kulkemaan, niin mennään vähän tuohon sivumpaan. Niin me ollaan täällä Pälkäneen tiellä ja tuossa on Hells Angels Nomandin osasto. Eikö se ole joku viisasten kerho? Kai se pidetään vähän ikään kuin kermana. Sieltä tuli just tää jätkä ulos maastofillarin kanssa. Onko niillä bensat loppu vai mikä meininki? Mä veikkaan tää Suomen taulujen tilapurre tossakin. Tässäkin porokassa jollakin tavalla. Ei enää pitää harrikoita. Hei, me ollaan näissä jaksoissa käsitelty enkeleitä jonkun verran, oli se Pohjoismaiden sota ja tällainen, niin saatetaan vähän katsojia mukaan tähän juttuun, niin kerrotaan ne tapahtumat silleen pääpiirteittäin. Miten se meni? Muistatko sitä yhtään? Niin, sehän siis, jos puhutaan, lähtee liikkeen 92han tavallaan, niin toi Hells Angels idea tuli tänne Suomeen. Se oli Overkill ja toi Iron Hog, jotka vääs kättä. Ja Overkillistään tuli, se olisi kaksi hangoutina siitä. Ja siitä ei kaikki tykännyt hyvää, tietenkin Iron Hogissa. 93 tuli se pieni nokkapokka aikana järven päässä. Niin portsarit veti niitä vähän nokkaa. Iron Hogin porukka kävi vetää vähän niin Overkill-porukkaa nokkaa ja sitten ne kosti sitten samana vuonna. Vähän vastaavalla tavalla ja sillä Iron Hogin pressa sai vähän pahemminkin nokkaa. Joo, Marahan se oli, mikä on nykyään sitten. Hän on itse asiassa Nomadi, eikö se ole? Joo, sehän sitten pääsi Nomadiksi, aika erikoista. Mutta anyway, niin sitten tavallaan Overkillistä tuli se MC Finland ja aikana sitten, niin sitten sai täydet värit siinä vaiheessa, kun ne ampui. Kun toi ukkonen ampui, niin ampuselle ja lönkalle sitten hengiltä. Joo. Niin oli Bandidosin varapresidentti. Joo, silloin sai täydet värit tavallaan. Ja sehän oli osa sitä suurta Pohjolan sotaa, mikä sitten loppuisi seiska. Niin. Mutta siitä hän sai sitten tällaisen kurkon aseman. Kyllä. Ja paljon näitä on näitä enkelichaptereita? Niitä täällä on 6 tällä hetkellä. On tämä Nomandi, sitten on Nöykki, jossa on yksi, sitten on Red River. Joo, siellä on Parkside. Karelia MHA. Ja Oulussa. Oulussa. Siinä aika vähän kuitenkin, ei ole hirveän iso. Eikö näiden taktiikka aina ollut ikään kuin liittoutuu, muut tekevät? Joo, sehän on vanha hyvä keino, eli että liittoudutaan ja annetaan liittolaiset hoitaa suurimmat paskat. Niin he on liittoutunut ja ennen vanha oli UP tietysti, mikä hoiti nämä likaiset työt ja nehän lusi sitten kaikesta koko ajan. Oli niin silloin omia tämmöisiäkin helvetenkilöjä, oli omat semmoiset pikkuporukat, mitkä tunnus enää värejä tavallaan. Mutta nehän kaikki kuoli pois sitten aika. Joo, tällä hetkellä heillä ei ole tällaisia. Aika pienestä porukasta on kyse. Ja nyt on sitten jännä nähdä, miten he pärjää tässä kilpailussa, koska jos näin mennään, niin muut kyllä jyrää heidät. Niin, mutta pitää muistaa, että helvetinkin, että nehän on aina pyrkinyt enemmän semmoiseen, että ne ei sähällä hirveän paljon. Eli jos verrataan muihin näihin jengileisiin, niin ne on pitänyt aina matalempaa profiilia, eli vähän taustalla tuhuu enemmän ja ei halua mitään, että herätetään. Et poli esimerkiksi viranomaisessa herää kiinnostusta heitä kohtaan kauhean paljon, niin sehän on niiden taktiikka, että siellä pimeydessä toimitaan. Niin on, se on pakko heille myöntää, että ne on niin kuin ammattilaisempia sillä tavalla, että no ensinnäkin se, että heillä on tämmöinen yksikkö, mikä tekee samaa duunia kuin poliisit. Mulla just olin yhdellä koulukeikalla ja sit oppilas kysyi, että aina kerrotaan, että jos sä kusetat tämmöistä jengiläistä, niin löytää sut. Ja sit se oppilas, miten ne mut löytää, vaikka mä kusettaan. Ja sit mä sanoin, että täällä on tällaisia yksiköitä, että jos sä oot pyörinyt tällaisen jengin lähellä, niin todennäköisesti sut on jo vähän skautattu, missä asut, kenen kanssa seukkaat, missä käyt töissä. Että kyllä ne sit löytää sut aika hyvin. Semmoinen
se on, osoittaa semmoista ammattimaisuutta. Mutta ettei menisi liikaa kehumiseksi, niin kyllähän nyt on sellainen tilanne, että enkelit on niin kuin maailmanlaajuisesti saamassa Euroopassa vähän turpaa. Niin, kyllähän se on varmasti aika paljon, kun monessa maassahan kielletään näitä jengiläisiä. Hollantihan on lähtenyt kieltää jossakin paikassa. Myös kielet enkelit on kielletty siellä. Niin kuin moni muukin, Satu Daraha oli, mikä kiellettiin. Ja kyllähän se aina vaikeuttaa sitä toimintaa. Joo, mä sain viestin, että Saksassa olisi loikannut suuri määrä Bandidosen jäseniä niin kuin enkeleihin. Puhuttiin niin kuin useista kymmenistä. Mä lähetin sullekin sen viestin. Ja sitten mä vähän niin kuin arvuuteltiin, pitääkö tämmöinen paikkansa. Mutta mä sain itse asiassa eilen Bandidoksen riveistä tietää, että tämmöinen on käynyt. Sitä ihan tarkkaa määrää en saanut tietää, mutta kun se tieto tulee heidän omilta jätkiltä, niin kyllä mä pidän sitä, niin kuin, että näin on käynyt. Niin miten sä näkisit vanhana konstuna, jääkö tämmöinen kostamatta? Se on vähän vaikea sanoa. Se tuntuu, että se on vähän semmoinen trendi, että varrettaa nyt joukkoita vähän ikään kuin päiväkunnan mukaan. Nyt esimerkiksi Komatsis, mikä on Ruotsissa, niin siellähän on myös entisiä helvetinkeleitä, pois potkittuja helvetinkeleitä. Siellä on semmoisia, mitkä on kantaa hyviä tunnuksia jopa rinnassa, ne on lentänyt ulos sieltä. Ja, niin mennyt sitten, no Filthy Fumer-merkki on, joo. Ja ne on sitten vaihtanut puolta. Et se tuntuu, että se on vähän semmoinen trendi nyt, että voidaan vaihtaa. Ja se on vähän erikoista, kun ennen aikaan se oli niin, että sä tunnusit yhdet värit ja sä pelat sitä joukkoa. Se on vähän niin kuin lätkäs tänä päivänä. Silloin kun mä aloitin katsoa lätkää 70-luvun alussa, niin jos oli TIFK-fan, niin se oli TIFK-pelaaja. Se pelasi koko urasi siellä. Tänä päivänä tuntui sillä, että tänään on TIFK, huomenna sä oot Jokereissa ja ylihuomenna HPK:ssa pelaamassa. Se, joka maksaa parhaiten. Mutta sä oot vanhan liiton äijä, sä tunnustat väreissä, mutta eilenkin kannustamassa kiekkoa. Yli 50 vuotta. Niin, tämähän on vähän keräilyjengi. Eikka on täällä, hän oli ensin Cannonballi, sitten hän oli Rogueskallerimies, sitten hän oli UB-mies ja nyt hän on kaikki käyty läpi. Joo. Olli Make oli täällä, toki nyt sai kenkää, mutta oli meidän upseeristo, oli mukana hajottamassa tätä kerhoa, osa loikkasi enkeleihin ja sitten sai vankilatuomion jälkeen kenkää. Vänä oli tosi monessa, oli Klaani. No. Vitsi, mä edes muista. Se oli Klaani, sit se oli toi UB:ssa, Sharksissa ja sit se oli viimeiseksi täällä Enkeli. Niin, että semmonen vähän keräilykaveri menehtyi tossa vähän aikaa sitten. No sit on vähän tämmöstä uutta porrasta. Takamaan Kaitsu on prospektina täällä, hän oli UB:ssa ja sai kenkään sieltä rahan epäselvyyksien takia. Siinä taisi olla jotakin jo, joka ei koskaan selvinnyt. Kuka siellä oikeastaan veti? Tuntui vähän siinä UB:ssä vähän, jokainen taas vetää vähän välistä. Et se oli vähän ikään kuin se, joka oli eniten munaa tehdä, se teki sen. Et sieltä oli paljon, mutta siis Katsuhan epäiltiin jo siinä, mutta se oli moni muukin epäiltiin siinä. Sitä ei ole selvinnyt, että onko hän, no ainakin se on varmaan sen saanut selitettyä jotenkin hyvin, koska hän prospektina on enkeleissä. Mutta lähtö sai sieltä kuitenkin. Joo. Katsu oli mulle silleen tuttu, että mä lusin hänen kanssaan samaan aikaan ja aika erikoinen persoona, mutta pitkän linjan konna, 2005 muistaakseni oli semmoinen kidutushomma. He ampuu semmoisia puhallusnuolia uhriin ja yksi lävisti keuhkon ja toinen olkapään. Sitä aikaisemmin uhri oli puukotettu, se kesti siis hirveän kauan se pahoinpitely ja lopuksi hänet hakattiin ja siitä sai pitkän tuomion ja sitten lempinimen Kärkölän kiduttaja, mistä hän oli hyvin ylpeä. Mutta kyllähän se jatkoi 2021, niin silloinhan se ekana joku velalliselle, niin se päätti, että velallinen alkaa kasvattaa kukkaa sitten hänen puolestaan ja kantoi sinne tavaraa sitten, tarvikkeet ja ne kuoli ne kasvit ja siitä sitten tuli pieni erimielisyys, että jonkunlainen korvaus tästä pitää saada ja siitä tuli sitten semmoinen kirjoituskeissi. Ja sitten se oli siinä Lahden jutussa, missä ammuttiin ne hengiltä.
Hei, mennään siihen ampumiseen kohta, kun mä haluan käsitellä tämän kiristyksen. Siis oli joku autojuttu, mistä oli jäänyt joku 3 tonnia maksamatta. Ja Kaitsu tunkeutui aseistettuna tämän perheen isä kotiin. Ja pakotti, että hän kasvattaa nyt kukkaa. Niin, tämän ja, velan lyhentämisen. Joo, ja sitten kun nämä kasvit, Hortonimin taidot oli niin huonot, ne oli huonot, joo. Kasvit kuoli, niin sitten se oli 10 000 se. Kyllä, se muuttui vähän. Eli tämä perinteinen 300% nousu siihen. Joo. Kaitsu laski, että tämän verran tappio tuli. Hei, sitten se ampuminen. Sehän on aika tuore juttu, se kävi 2021. Joo, ja se oli asekersantti, mikä kuoli. Joo, sehän jäi vähän epäselväksi. Se oli sikäli erittäin mielenkiintoinen tuomio. Siinä oli se pieni tulitaistelu, missä tosiaan tämä toinen osapuoli porukan asekersantti kuoli. Ja niin kaikki oli syytteessä myöskin, Kaitsu ja moni muu oli syytteessä siinä asiassa, mutta ne vapautettiin tuomio. Koska jäi epäselväksi, että kuka sen on sen ampunut siellä loppupelissä, kun sitä asettakaan ei löytynyt. Ja sitten kävi ilmi, että ainakin, no se ehkä varmasti aika yksipuolinen se selittely, että kuka alkanut ammuskelemaan siellä, koska se uhri oli kuollut, se oli sen ääntä ei kyllä varmasti kuultu tuossa, mutta et kävi ilmi, että se oli aloittanut sen ammuskelun, ja nämä olisivat vastannut sen tulitukseen. Mutta sitä ei koskaan siellä ole kuka sen kuolettavan laukauksen ampunut. Mutta hei, pieni kritiikki nyt sitten oikeusasteelle. Vaikka olisi nyt riidatonta, että se asekessu on ampunut, niin sitten joku on kuitenkin kuollut ja siellä paikalla on sitten ollut enkeleitä. Ja okei, sitten ei jää pimentoon se, että ampuma ase ja kuka heistä nyt on ampunut. Kyllä mun matikalla sitten ne kaikki ottaa siitä sen tuomioon, jos ei niinku sulla. No ne katsoo, että se oli hätäverotilanne. Okay. Silloin ne kai katsoo, että se pitää saada se ase jonkun käteen. Okei. Mutta mä en tiedä, se on se käräjäoikeuden päätös. Mä en tiedä, onko se hovipäätös tullut sitä valitettu varmuudella tuosta asiasta. Joo. Sehän oli kyllä. Sehän tuntuu siis oudolta, kun mä sanoin itse Henkko, että se tuntuu oudolta, että kaksi jengiä ottaa yhtä ammuskelee toisiin, niin tulee tämmöinen vapaakortti, niin se tuntuu oudolta kyllä. Kyllä. Mutta toki mä en sitä koko juttu tiedä, niin mä en kaikki yksityiskohti tiedä siinä, niin sen takia on vaikea ottaa ihan raakaa kantaa siihen. Joo, no mutta hän on tällaista uutta verta, mitä katsotaan, että voimistuuko enkelit nyt sitten vai nouseeko ne esimerkiksi vähän enemmän kartalle, koska mun mielestä Takamaan Kaitsu on kyllä sen verran reipas poika, että kyllä ihan varmasti viranomaiset tätä seuraa aika tiiviisti. On ja kyllähän se on, voisiko sanoa, että edustan semmoista ainakin, mitä mä hoitan hänen juttuja, niin kyllä väkivaltakoneistoa. Kyllä. Ja kyllä sanotaan, että poikki helvitenkeleiden normaali ajattelumaailma, että pyritään tehdä asiat ikään kuin vähän siistimmin, eikä kauhean möykkäämistä. Nyt ainakin tämä herra sen asian osaa, että se osaa olla esillä kyllä. Hei, sitten on kans vähän semmoista, no ei nyt ihan uutta verta, mutta vanhemmalle jälleen liittynyt Someron Ana. Onko sulle tuttu kaveri? On, ovimies. Ovimies. Joo, hän peri multakin yhden oven, semmoisen Gentleman's Clubin, oli meidän. Sieltä Somerolta kotoisin pyöritteli siinä seurahuonetta ja Someron seurahuonetta. Hänellä on itse asiassa lapsikin mun äidin serkku kanssa, että on sen verran sukulaissuhteita tähän. Ei toki ole missään tekemisissä ja näin. Tunnistatko miehen? Onko sinulle tullut tuttuja? On. Kyllä siis, kyllä. Herra, minulla on vähän sellainen muistokuva, että se oli joskus jopa vähän sun vanhan kerholaisiinkin ollut aikanaan. No niin, oli vähän. Ja, mun mielestä hän sai lähdöt sieltä, kun oli vähän jotain rahaa epäselvyksiä. Joo, Mutta se oli ennen niin kuin. Mutta silloin on tosiaan yksi sellainen pikku jalka-ampuminenkin ollut, että mustasukkaisuusdraama. Mikä siinä oli? Siinä taisi olla, että eikö muujan entinen tai nykyinen poikaystävä, niin se ei tykännyt siitä ihan. Mut siitä on kauan, se on vanha juttu jo. Okei, oliko sulle tämä daami tuttu? On, kyllä mä sen daami tunnen hyvin. Mistähän sä hänet? Se on tämmöinen, voisiko sanoa, tämmöinen rakkauden lähettiläs. Okei, mutta sitten jos on hirveästi mustasukkaisuutta, niin ehkä tämmöinen ei ole oikea valinta, jos tältä voi niin kuin ostaa rakkautta, sitäkö sä tarkoitat? Niin, no se on tietenkin yleensä, että kannattaako näitä mustasukkaisuudraamoja tällä tavalla sitten
hoitaa. Mun mielestä siinä oli vähän semmoista kyllä kiusaamista ja itse asiassa tämä kundi veteli tätä anaa vähän nokkaankin ja siitähän sitten pelastui ja ampui koipeen. Silleen mä sen jutun on. No yleensä näin se on vähän, että sit kun jäät kakkoseksi sitten otetaan välineet mukaan. Mut hei, hirveän ilkeitä nämä on nimenomaan enkeleille itselleen. Sisäinen kuri on kova nää. Ottaa hengiltä, jos niin, tötöille. Siinä sä oot oikeas, että helitenkelit, kun miettii, no historiallisesti myöskin Ruotsissakin, niin siellähän se kurinpalautus jengin kesken on kova. Ja siellähän oikeasti on henkirikoksia Ruotsissa tapahtunut useita, joo, missä puhtaasti on siis todettu, että tämä ei täytä kriteerit tai että se on tehnyt jotakin sellaista, mitä häpäisee jengi, niin ne on hoitanut itse sen ongelman. Ja se on aika poikkeuksia, jos miettii Suomenkin tilanteessa. No eihän täälläkään kauan aikaa ole, kun semmoinen tapahtuu. Ivalo otti hengiltä heidän oman jäsenen, joo, mikä oli saanut kenkää ja joo, näin. Ja siitä oli ensin syytteessä heidän asekessu, joo, ja sitten Ivalo, mutta joo, sitten haettiinko se ensin elinkautisen? Ne saa elinkautisen, mutta sitten hovissa se muuttui tapoksi sitten ja se tuli kymppi. Ja toiselta kaverilta? Kaikki. Siinä tuli ampumisrikoksista vaan tuomio. Okei. Okay. Ja siinä taisi olla, että siinä tuli semmoinen, että siinä tuli semmoista pienokkapokkaa ja ne tuli molemmat osapuolet alkaa ammuskelemaan toisiaan. Sitten tuli vähän parempi ampuja ja tämä oli lopputulos. Okei. Mä Ivalon jonkun verran tunsinkin. No silloin hänellä oli vähän päihdeongelmaa ja sitten yritti siinä vähän jumppaillakin, mutta siitä ei nyt oikein tullut mitään. Enemmän mä tai tunsin hänen gimmafriendin Lauran. Okay. Tai Laura on, niinku, Laura on vaihtanut nimensä, hän oli niinku Marko aikaisemmalta nimeltä. Ja Marko? Joo. Se ei ole kauhean naisille nimi. Niin, mutta hei, se on tätä päivää. Mä ajattelin, että Marko saattaisi olla sunkin tuttu, koska Marko teki ennen hommia tuossa Aleksis Kivenkadulla. Teki Hesarin kuukausiliite silloin pitkän jutun. On tehnyt ihan omaisuuden sillä. Ja siitä, mistä mä en sitten tykännyt, niin hänen piti sitten sitä Lauraa töyttää nokkaa, kun hän meni tänne. Se oli musta alhasta, mutta mutta siinä on ehkä tämmösiä vähän uutta. Niin, mutta eikö Ivalo pyrkinyt tuohon ammattinyrkkeilykin mukaan? Joo. Kävi jonkun matsinkin. No se, joo, ja sitten hän on julkaissut kirjan, hän on sillä tavalla kollega, että urheilu elämän kerran, ja se on musta erikoinen julkaisu, kun sä oot ottanut kaksi matsia. No onhan siinä enemmän kuin ei yhtään matsia. No joo. Nyt on kyllä vähän kuullut huhuja, että hän olisi saanut kenkää, mutta tämä on huhujen asteella, koska mun käsitys on sellainen aina, että vankila-aika on niinku rauhoitettu. Joo. Silloin ei tehtäisi tämmöisiä juttuja, mutta toisaalta Ronkainenkin sai silloin kenkää Cannonballin pressan paikalta, vaikka hänellä oli tuomio kesken. Ja ehkä tässäkin tavallaan se koodisto on murtumassa, mutta noin perinteisesti kaikki semmoinen sotakirveet haudataan siksi aikaa, kun ollaan tuomiolla. Jengiläiset pitää siellä linnakkeessa yhtä ja sitten tämmöisiä sanktioita ei tehdä vankeustuomion aikana. Ne tehdään sitten vasta, kun sä pääset pois. Hei Kentsu, sä oot tutkinut näitä paljon, niin millaisia konnuuksia nämä tekee? No siis helitenkelien osalta mä oon suhteessa vähän tutkinut, mutta kyllähän ne siis liittyy yleensä, helitenkelitähän liittyy yllättävän paljon huumausainejutus on ollut kiinni ja nehän on tuomittukin aika paljonkin törkeästä huumausainejutusta. Toki tuossa isossa, missä Nakkena oli mukana, siinähän niiden yksi ykkösmies ei saanut tuomioa. Joo, mikäköhän siinä oli? Niin, se on hyvin, se on pärjännyt tässä maailmassa. Kiinan, joo. Ja sitten tietenkin talousjutut on niillä, rakennusbisnes ja sitten on tietenkin aina ollut aikana oli paljon näitä kiristysjutut, ne oli semmoisia, mitä paljon tehtiin helitenkeleen. Niitä mulla oli ehkä ollut eniten niitä kiristysjuttuja hoidettavana. Muistaisitko sä jotain hyviä keissejä, niin sä voisit kertoa? No meillä oli, yksi oli semmoinen, siinä oli tosi Viron suunnasta oli tämmöinen, se oli suomalainen kaveri mukana, mutta ne oli siis helitenkele, tämä Viron väreissä oleva semmoinen porukka, niin nehän kävi täällä perimässä
se oli taas semmoinen tyypillinen konkurssipesä. Ja Jaku oli saanut päähänsä, että se on ihan paska konkurssi, se on vaan pesän tyhjentämistä. Todennäköisesti näin on käynytkin, en mä sitä epäile. Yleensä näin käydään näissä, mutta se on vaan sitten, kun se on konkurssi, pesä osakeyhtiö, niin sitten se on vaikea lähteä perii keneltäkään sitä rahaa. Ja, mutta ne oli kuitenkin päättänyt sitten toimeksiantaja, että se peritään siltä tavalla firman omistajalta, vaikka se on osakeyhtiö. Sitten ne kävi siellä sitten liivit päällä vähän heilumassa ja möykkäämässä pari otteeseen. Ja sitähän se pelotti, sitten se kääntyi meidän puoleen. Sitten nämä kaverit otettiin kiinni ja silloinkin löytyi jonkun verran huumausaineita sitten niillä. Ne oli pieni kasvattomia vähän suboja tämmöistä myynnissä samaaikaisesti. Tossakin on selkeästi muutosta tapahtunut, että ennen ei missään tapauksessa voisi olla mitään subutekstiä. No, suboja oli, silloin otettiin jonkun verran takavarikkoa sieltä niiden asunnosta. Katos. Noissa olikin aika tiukat niinku säännöt. Ennen vanhaa niinku essotkaan ei ollut hyväksytty. Subut ei missään tapauksessa. Se on se kannabis, piri ja kola ja siinä se niinku on se homma. Mutta ne oli Virossa tuotettu, että ehkä se on joku anteeksi annettava. No niin, hei. Sitten eikö Hangos ollut semmoinen, minkä ne oli rakentanut, semmoinen iso kasvattoma, muistatko? Siellä oli uima-altaat ja treeni. Joo, ja se oli myöskin. Se oli aika ammattimaista. On. Siitähän muistaakseni Pätkä otti tuomioon. Pikku kaku siitä. Joo, ja silloinkin oli enkelipomo pidätettynä. Ja mun mielestä hän vapautui siitäkin tuomiosta. Oli tämmöinen sukelluspuvun sisässä oli 65 tonnia rahaa, joka on musta vähän erikoinen paikka säilyttää rahaa. Ja no mä nyt tiedä, olihan Mantakalla ensiapu kaapissakin 70 tonnin rahaa, niin kai se on ihan normaali. No niin, mutta nämäkin rahat palautu, mikä oli... Ja Mantakalla ei palautettu. erikoista. Puhutaan vielä niistä kiristys- ja rutistuskeikoista. Nämähän on... Se oli, sanotaan, yhdessä vaiheessa oli tosi muoti, nämä kaikki englanniksi teki, mutta helvetinkieliset teki paljon niitä, koska niillä oli suhteet noihin eri firmoihin. Ja sehän on selkeä, että kun puhutaan rakennusalaa tai mikä ala tahansa, niin kun firmat menee konkurssiin, niin aina siinä on vähän epäselvää, että kuka on tehnyt mitään näin päin. Siinä oli aina se otollinen paikka pyytää rahaa sitten. Ja osahan maksoi niistä tietenkin. Eihän kaikki tullut meille juoksemaan itkemään, että nyt on ongelmia, vaan kyllähän osahan maksoi kiltisti. Ja sen takia niitä tehtiin tietenkin, että jos aina olisi tullut turpaa, niin eihän kukaan olisi tehnyt, mutta tietenkin aina tuli, jos nyt sanotaan, että viisi keissiä tehtiin ja kolme sai rahaa ja kahdesta tuli tuomio, niin se kannatti kuitenkin. Joo. Onko sulla niitä muita mielessä, muistatko sä niitä kiristyksiä? Sitten oli yksi semmoinen, siinä oli ihan helvetinkin semmoisia täysjäseneitä, mitkä joutui tekemään sitä. Ja se oli taas semmoinen ihan hassu juttu, kuorma-autofirman semmoinen epäselvyys ja samalla tavalla mentiin vääntää sitä rahaa niiltä. Mutta se taas se kääntyi meidän puolelle, se halusi niin. Mutta pitää kyllä sanoa, että Helsingin kanssa asiat on aina pystynyt hoitamaan hyvin. Et asiallisesti, et ne on ottanut ammattimaisesti jopa kiinniotot, että siinä ei semmoisia ongelmia koskaan ollut heidän kanssaan. Niin, ruvetaan painiin. Ei niin, ja sitten muutenkin se koko se esitutkinta, että se on eri asia, mitä ne puhuu, se on aivan eri asia. Mutta se käyttäytyminen siellä tavallaan, Sen ajan, kun ne on kiinni meillä, ne osaa käyttäytyä. Ne ymmärtää, että tämä on osa tätä rikollista maailmaa, että joskus kolahtaa ovi kiinni, joskus ei. Niin ettei aleta aukoa päätä. Ei, se pitää kyllä sanoa, että siinä on sen verran ammatti-ihmisiä, että ne sen ymmärtää, että se on väärä paikka aukoa päätä. On tuo poliisivankila. Mutta on poikkeuksiakin. Muistatko, se taitaa olla ihan perustaja jäseni, Rajatorpan poika, Nääppä. Millainen hän on, kun häntä pidättää? Sanotaan, että mä oon kyllä herra kuulustellutkin. Se on, voisiko sanoa, että pikkasen, voisiko sanoa, viranomaisvastainen. Ja pikkasen. Ettei hän ihan sylkis päälle ole. Muun muassa, ja hänen kanssa tuo keskustelu on, voisiko sanoa, että sen eteneminen on aika heikkoa. Mutta hei, otetaan näin, että poikkeus vahvistaa säännön, että loput kaverit. Mutta mä ymmärtän, että ei nyt herra kauhean paljon suosittu omassakaan porukassa. Okei. Siinä mielessä. Että. Hei, ennen vanhaan nämä valtas tavallaan niinku chaptereita. Mun mielestä
tämän oman juttukin tässä Pälkäneen tiellä. Eikö tämä alkanut niin, että... Se oli 666 oli täällä. Se oli tässä vähän lähempänä, joo. Ja Heikä kun otti sen haltuun. Joo, se otti haltuun, joo. Semmoista ne teki, mutta sellaista ei ole ehkä tänä päivän enää. Joo, mä oon aikanaan käynyt etsinnän sielläkin ja se oli tiukka, niin oli iso kassakaappi ja ne ei halunnut avaa sitä kassakaappia meille. Mutta tietenkin heti heräs mielenkiinto, että siinä on jotakin semmoista laitonta tavaraa siellä, kun ei halunnut avata meille. Ja mä sitten sanoin, että se lähtee sitten joko avaimella tai sitten se lähtee tuolla laikalla. Et ihan sama mitä haluatte. Ja sanoin, että ei ne avaa ja sitten me otettiin sitten karhukoppelin mukana ja veti laikalla sen kahtisen. Se kaappi. Niin. No ei siellä, se oli ihan täysin tyhjä. Se oli vaan semmoinen periaatteinen. Niin. Et pakko mennä ostaa sit uusi kaappi. Olisit avannut mulle sen, niin ei tarvitse ostaa uutta kaappia. Nyt joudutte ostaa uuden kaappin. Mun mielestä Cannonball on aina ollut paljon kesympi jengi kuin tää HA, vaikka väkimäärä on ollut vähäisempi HA:lla. Mutta on niilläkin keskenään ollut vähän kärhämiä. Eikö Joensuus ollut joku tämmöinen, että kännärit hyökkäsi jonkun HA:n hängärijengi? Joo, vuonna 2020. Okei, muistatko sä? Joo, se oli semmoinen... Ne oli kerännyt voimia, Cannonball sitten vähän isommalla porukalla hyökkäsi sinne kerrotilaan ja ne nammuskeli pari kertaa siellä käsiasialla kohti sitä kerrotilaa ja se oli vähän paremmat vehkeet kerrotilla, sinne kone tuli asialla ampui takaisin siinä ja siellä nyt vaihdettiin jonkun verran laukauksia. Aina kun sai luodin jalkaan, sanoi, se oli Cannonballin mies pihalla. Vaikka itse hyökännyt niin sinne ammuskeli. Se ei mennyt ihan putkeen sekään, mutta se jäi vähän, sitä ei kostettu koskaan kunnolla, se jäi vähän semmoiseksi. Niin, mutta jos ei sitä tarvii kostaa, kun se on niinku niin kostettu siinä jo, että toiset saanut ihan niinku 100-0. Mutta sitten taas helvetenkin, nämä on kyllä pitänyt kurjia esimerkiksi Itä-Suomen puolella, kun miettii, että kun Outlossi sinne pyrkii, että on siellä, niin sitähän on se nokkapokka koko ajan niiden välillä. Ja kyllä siinä on helvetenkin vetänyt pitempi kortti siinä. Toki nehän yhdessä keississä, missä ne hyökkäsi sinne Outlossin juhliin, niin se ulkopuolelle pieksi kaveri, mitä ne olette tuon Outlossin kaveri, mutta se oli ihan väärä henkilö, mutta... Niin siis mulla on tämmöinen käsitys, että ne oli aseistettu, sinne oli kaikki pesaria ja puukkoa ja niitä oli niinku ihan hirveä miesylivoima. Ne menee sinne kerhotilaan, missä on ihminen, mikä ei liity mitenkään siihen, niin sen ne murjo sitten. No sitten täällähän sai Keijonen ja muut sai selkäänsä, mitkä oli Outlossin niinku kallellaan. Et kyllä ne tosi pahasti. Siinähän kyllä helvetenkin on tiukkoja siinä, että Cannonball ja Baneriksen kanssa niillä on semmoiset asialliset välit oli, mutta Outlaws on kyllä niille semmoinen ihan punainen viitta. Et. No mä ymmärrän, Outlawsin statementti on semmoinen kuin adios ja se tulee sanoista Angels die in Outlaw States. Joo. Ja kyllä se aika paha statementti on. Mä näin itse asiassa Outlawsin jäbi tuossa Aurinkolahdessa ajelemassa ja sekin on jo semmoinen asia, että kyllä enkelit jossain vaiheessa joutuu ottaa vähän kantaa, että onko se ihan ok, että ne ajelee täällä. Että tämmösiä tässä leijuu ilmassa, kun me ollaan katsojille paljon selitetty tätä alamaailman toimintaa, että jos et sä kosta näitä asioita ja ota sitä kantaa, niin sit sä kuolet pois. Se on se pelin sääntö. Kyllähän se fakta, että on se ukkoutunut jengi. Aika paljon, se on se fakta, että siinä on vaikea saada, mä uskon, että se koskee vähän kaikkia näitä MC-jengejä, vaikea saada nuorta jengiä sinne, koska kyllä kun miettii nuoria, niin ketä nyt on valmis lähteä jonnekin MC-jengiin, istuu tämmöiseen kerhotilaan, vetää keskikaljalla väijysä siellä, siivoo vessoa ja toimii kuskina, kaljaostajina tai kahvimaidon hakijana. Ei ne nuoret ole ihan valmis siihen, ne haluaa heti vähän muuta maailmaa ja sen takia niin ehkä tämä rikollisuus muuttuu erilaisiksi, että ei sinne jengiä haluta mennä, vaan halutaan olla heti mieluummin paremmassa asemassa. Näin se varmaan. Mä oon samaa mieltä sun kanssa, että nämä tulee kuolee pois. Koska se tapahtuu, sitähän me ei voida tietää, että onko se 5 vuotta, 10 vuotta. Kyllä mä sanoin, että 10 vuoden päästä tämä voisi jo olla aika erinäköistä. Että kyllä noi kovaa tulee noi maahanmuuttajataustaiset porukat tuolta. Hei, sen verran tähän asetelmaa, että millainen tämä enkeleiden kannalta nyt sitten on. Tanskassa on Comanches, isoin chapteri siellä. Muistaaksä paljon niillä on jäseniä? 170 oli. Okei. Okay. Ja Ruotsiin ne on jo tullut. Niillä on Etelä-Ruotsissa, niillä on semmoinen vajaa 30 siellä.
Se ei ole hirveän iso vielä. Ei, se ei ole iso ja kasvaako se koskaan, se on vaikea sanoa, että miten isoksi tuo kasvaa. Ja siinä on sama ongelma vähän sen, että ne nuoret etnisellä taustalla, tai ei välttämättä ne, nyt tässä on muuttu, että siellä on myöskin ihan perusruotsalaisikin mukana näissä, niin, mutta ne lähtee enemmän niin rikollisverkostoon, koska ne asema on heti erilainen, on enemmän mukana, enemmän saa sitä rahaa enemmän kuin ehkä jos on jengissä. Mutta niin kuin tuossa aluksi puhuttiin, niin enkelit on aina ollut hyviä liittoutumaan ja kyllä sekin musta jostain kertoo, että kymmeniä Bandidoksen jäseniä loikkaa yhtäkkiä niin kuin enkeleihin. Et se on semmoinen asia, että melko hyvät neuvottelutaidot pitää olla. Mun mielestä se olisi niin kuin ihan mahdoton ajatus vaikka Suomessa, mutta no siinä on semmoinen tilanne, mikä voi vaikuttaa heidän tulevaisuuteen, tuleeko sota. Mä katon jonkun verran seuraan tubesta semmoista kuin Dirty George. Hän on entinen helvetienkeli pomo, mikä on jättänyt sen maailman. Ja, taitaa olla joku 800 000 Instagram-seuraajaa, mutta hän niin kuin lopuksi, kun oli eroamassa, niin piti semmoista tilinpäätöstä, että he on niin kuin 5 organisaation kanssa sodassa. Mm. Et oli mongolsit ja sitten sen lisäksi vielä hirveä viranomaisten painostus, niin on se helvetin väsyttävää elämää. Ja kyllä se fakta tänäkin päivänä, jos miettii Ruotsin Suomen tilanne, niin kyllähän sä joudut liittoutua, jos sä mennät pärjää. Se on vaan fakta. Et kun se esimerkiksi huumausaineen maailma on muuttunut täysin, maahan tuo niitä kaikki, niin eihän enää kukaan tuo yksittäisiä ryhmiä tuo, vaan nyt on jo niin kehitetty tämä, miten se tuodaan. Ja sun pitää päästä mukaan sinne ketjuun, mistä sit saat sitä tavaraa. Niin se edellyttää, että sä alat liittoutua vaan. Kyllä. Ja onhan sitten, kun se enkelit on maailmanlaajuinen tämmöinen järjestö, niin kyllä ihan suhteet on ihan kartelliikin jossain päin enkeleitä. Ja näet, kyllä se tieto tännekin jossain vaiheessa tulee. Mutta mulla on pakko vielä, kun me puhuttiin näistä helvetin enkeleitä, se on vähän tämmöinen, voisiko sanoa, keräilyerä porukka väli tuntuu. Että vähän eri, niin aikainen on semmoinen janipoika. Riipinen. Entisiä näitä sun vanhan kerholaisia. Sun vanhan kerholaisia kavereita. Ja se sai sieltä lähteä sit sieltä porukasta, kun se oli vähän suulassa yhdessä meidän keississä. Ne oli, ne kiristyskeissi oli ja mikä tosi tehtiin ilman Järtsan lupaa kaiken lisäksi. Et siinä oli yksi kaveri, mikä sitten oli päättänyt, hän teki itsekin tämän kiristyskeissi Janin mukaan ja sitten se meni perseelle tietenkin. Ja Jani oli suulas ja sai sitten lähteen sieltä kerrosta ja sitten myöhemmin päästi tuon helvetinkelin jäseneksi. Aivan. Mutta eihän se sielläkään kauhean pitkään kyllä pärjännyt. Et se, sekin sitten se sieltä kenkään, mutta muistan kerran joissa bileissä, niin tämä oli kännisyn käet ja sitten oli riitaantunut sitten Jani pubissa ihan virolaisen kunnin kanssa. Sitten otti vähän nokkaa siinä sitten tietenkin, jäi kakkoseksi siinä. Joo. Ja sitten se köpötteli tuonne tallille hakevään jeesiin, tuli pari kaveri lisää. Ja taas, enkeleitä mukaan. Niin, sinne mukaan. Ja nyt panna aisoin tämä virolainen. Se oli mun mittainen virolainen semmoinen. Mutta sitä ei tiedä, se oli ihan huippupainija. Sehän niputti niitä siellä yksitellen niitä ajankuluksi siinä. Ja se oli aika hauskan näköistä jengiä sitten sen ottelun jälkeen, kun ne oli kuulustelussa nämä helvetin enkelit. Täynnä kuhmuja. Niin, ja oli plastereita ja oli siteitä ympäri ämpäriä. Hei Kentsu, kun sua kuuntelee, niin vituttaa mikään eliittijengi on. Ensinnäkin tänne otetaan vasikka kerhoon jäseneksi ja sit se uhoo tuolla kylillä ja saa turpaa, hakee lisää jengiä, niin kaikki saa turpaa. Hei, come on! Mut toihan on, niin kuin mä sanoin, että onneksi valtaosa ne meidän ammattirikolliset on tätä luokkaa, onneksi. Poliisille se sanotaan suoraan sanoen. No joo. Mutta toki, nyt ei saa nauraa, kyllähän ne siis, edelleenkin pitää muistaa, että siellä on ihan ammattirikollisia porukassa myöskin, mutta on siellä ihmisiä, jotka ei ole tehnyt rikoksiakaan. Ja sitten muista, siellä on kuitenkin ihmisiä, jotka on tavallaan osoittanut, että ne pystyy muuttamaan elämänsä. Onneksi siinä oma asianajahan niillä on vielä. No joo, mutta ei mulla sitten muuta tukkaa mieleen. Niin no joo, mutta se on hyvä osoitus, että pitkä kakku niin kuitenkin käytti senkin ajan järkevästi. No joo, se on just näin, mutta sitten Ja se muista se hoiti hyvin asiat kaiken puolin.
asianajana. Se, että sitten loppu hänen oikeus esiintyy, se on sitten ihan eri tarina. Ja siinä on erilaisia mielipiteitä, miksi se näin kävi. Mutta ainakin mulla oli hyviä kokemuksia hänestä vaan. No niin on mullakin, ja siis musta se oli ihan perseestä, että hänelle vietiin ne keinot, elinkeino. Kyllähän nyt niin kuin rosvonkin pitää pystyä puolustautumaan. No se on, mutta se on tietenkin, kun ymmärtää, että jos on liiviengin jäsen, niin kyllä se on vaan, yhteiskunta ei salli sitä tietenkin, sehän on selkeä. No näinhän se on, mutta eihän Ilkka esimerkiksi tuskin vuoti mitään tietoa ei, tai ei, mitään ei, tällaista. Ei. Mutta se on pitkälti liivi, varmasti se on yksi syy. Että yhteiskunta ei ole vaan on niin tiukka siinä, että jos sä julkisesti edustat järjestöä, mikä voidaan pitää liittyen rikollisuuteen ja sä oot asianajaja, niin kyllähän yhteiskunta katsoo edelleenkin, että se on. Siinä ei oteta kantaa, että oot sä hyvä tai huono, sitä ei oteta kantaa, otetaan vaan kantaa se mahdollisuus. Enkelithän on silleen hankalampi kuin moni muu prätkäjengi, että meillä on tietysti se jartsapressa ja sit on varapressat ja asekessut ja se koko linjasto näin. Nämä on paljon itsenäisempiä nämä chapterit, sen takia niitä ei niin kuin jenkeissä saa tähän rikosyytteeseen, no. tämän niin kuin organisaation rakenteen takia, niin että sekin on vähän ehkä ovelampi, vaikka kaikki tietää, että se on suunnilleen samanlainen, niin oletteko te törmännyt tällaisiin vaikeuksiin? No kyllä onhan se aina vaikeaa, siis kyllähän se riittää, että vaikeus on saada jonkun jengin osoitettu, että se on järjestäytynyt rikollisuus, että eihän se joku cannonball on saanut, ja se on aina juttukohtainen, sehän on juttukohtainen, se, joka kerta se pitäisi juttu käsitellä juttuna, että sä et voi vetää, sä et voi lyödä sitä leimaa, että cannonball on aina, tai bandidos on aina, vaan se on se juttukohtainen, miten se juttu on rakennettu. Niin se kännärettikin taisi olla mun ansio, kun mä otin talkoilla niin. Se on vaikea, että saat sen leiman, että saat JR, niin se ei tarkoita, että joka juttu on JR, vaan kyllä se joka juttu käsitellään omanaan, että onko se jengi tekemä, onko se yksilö tekemä. On, mutta sitten kun saadaan lainvoimainen päätös, sit siihen voidaan tehdä. Se on helpompi tietenkin. Hei, tuonne pajaa kerääntyy tuommoisia, ne kattelee meitä pitkään, onko sulla hammassuojat mukana, ollaanko me... Mä luotan sinua. Hei, mitä me keksitään, Kentsu, jotain opetusta? Niin, no taas me tullaan siihen, että aina kun lähdetään tämmöiseen liiviengiin mukaan, niin kannattaa aina miettiä sitten myöskin seuraamukset, mitkä ne on. Että kannattaa uhraa elämä sitten siihen, että en mä usko, että kauhean moni näistäkään kavereista on tehnyt suurta taloudellista uraa täällä kuitenkaan, voittoa näissä. Että kannattaa sekä sitten miettiä erilaista uraa. No tossakin tuli muutama juttu selville, että miten ilkeitä nämä enkelit on nimenomaan heille itselleen. Se on sille jengiläiselle itselleen vaarallista. Niin se on harmi, kun näitä aina joutuu sit miettimään yleensä jälkikäteen. Ei ole semmoista ikään kuin perehdytystä. Että ehkä jos olisi semmoinen niin kuin, tiedätkö, työsopimus pöydällä, että meillä on tämmöinen juttu, että me keksitään näitä velkoja. Sitten jos sä meet maksaa, niin me kyllä lisää keksitään näitä velkoja niin kauan, että sulla ei ole mitään. Ja sitten jos sä meet kertoa näistä kytille, niin me vittu tapetaan sut. Niin ehkä siihen työsopparin ei niin hirveän helposti laitettaisi nimeä. Mut mieti, olihan Latella NBK sen selkeä työsoppari, että jos sä erot kerhosta, niin se erotaan vaan sormella. Joo, mutta Late ei itse kunnioittanut tätä sopparia. Latella on kaikki sormet tallella. Mutta se oli johtaja, ei sen tarvitse. Päivän työt taas tehty ja olihan tuossa monennäköistä juttua enkeleistä. Itelle tuli fiilis, että ei noi ole kyllä yhtään sen erilaisempi orkesteri kuin mikään muukaan. Me yleensä käydään syömässä, kun ollaan saatu kuvaukset purkkiin. Ja siinäkin Kentsu sitten kertoo näin off the record kameran pois päältä ollessa, että tässä Someron Anaki yritti soittaa hänelle monta kertaa ja kertoo, että sun pitää polttaa hänen oma nainen, kun se myy itseään. Siis niin kuin suomeksi vittu vasikoida sun oma nainen. Ja Kentsu oli sanonut, että pidä nyt pääs kiinni ja ei ollut tätä rikosilmoitusta ottanut edes vastaan. Mutta okei, no hei, mitään sääntöjähän sinänsä on rikottu, kun Kentsu ei sitä ottanut vastaan, mutta kyllä mun mielestä melko erikoista on soitella poliiselle tommosia juttuja, olla helvetin enkeleinen nomad.